Niin. Nyt on Audiin sitten osat tullut ja venttiilikopan tiivisteet ja mitä siellä nyt piti ollakaan. Ajovalo umpio en vielä tilannut, kun en tiedä mitä niiden kanssa tehdään, mutta saatais toi moottori tässä kuntoon, käyttökuntoon, että tarvittaessa saadaan se ulos täältä, jos semmoista on, että mikään kiirehän ton auton kanssa ei ole, että se on pois tieliikennekäytöstä ja ei me mitään maksuja siitä sen kummemmin. Mutta otetaan se sitten. Siinä on toi maalauskin vielä tehtävä molemmat, tai kaikki neljä ovea pitäisi maalata alaosista. Nyt saatais vaikka se käyntikuntoon, niin sekin olisi eteenpäin. Noin, tässä pitäisi olla toi huohotusputkisysteemi. Ja taas verrataan nyt vähän se, onko se sinne päinkä. Kyllä se on. Voidaan ottaa se tarkempaan tarkasteluun. No tätä osaa nyt ei siinä sitten oo. Mut muuten on niinku koko tämähän oli niinku tosta kohtaa poikki, siinä oli tommonen, mutta toikin vuoti aina. Joo. Toi osa nyt sitten puuttuu. Sitä ei ollut siinä erikseen. Vai olikohan se tuolla sitten? Sen näkee sitten. Katsotaan noin loputkin, mitä täällä löytynee. Täällä on venttiilikopan tiivisteet. Näyttäisi oikeanlaiselta. Nyt sitten vaan, ettei leikata väärästä kohtaa. Joo, näyttää ihan. Ihan semmoiselta kuin pitääkin. Ja tää on sitten näin päin.
Joo, onhan tuossa nyt kun katsoo, niin tästä on tämä mennyt jo niin lyttyyn toi kumiosuus, että se on menettänyt tiiveytensä. Toivotaan nyt sitten, että tämä on se syy. Täytyy vähän lähemmin tarkastella sitten ennen kuin rupee, että onko homma tosiaan noin. Näitähän on sitten kaksi kappaletta molemmin puolin. Täällä tuo paisuntasäiliö. Taas. Sekin ennen kuin näin äkkiseltään katsoen näyttää oikealta. Sekin voidaan sitten purkaa. Onpas se valkone. Ihan on. Korkinkin olisi voinut tietysti siihen tilata. Olisiko tossa? Olisi ollut tietysti voinut senkin, mutta... No joo, tää on... Joo, onkohan täällä nyt sitten tota anturaa? On se sen. Tämähän oli tosiaan rikki. Tossa alkeema ja tossa on ja tuolla ja tuolla. Tossa on. Siitä se on vuotanutkin. Joo, tuosta on tullut. Tätä oli ihan hyvä vaihtaa. Joo. Ihmettelinkin yhdessä vaiheessa, että mihinkä häviää jäätetysnestettä pikkuhiljaa. Tässä se syy sitten oli. Tai ainakin yksi. Voi siellä muuallakin olla vuotoa, mutta tämä nyt on ainakin varma tapaus. Saadaan se nyt ainakin siitä kuntoa. Joo, 2 viikkoa oli reissussa. Viikko meni lähettäessä viikkokuljetuksessa. Katsotaan vähän tarkemmin. Tarkemmin tota... Mun piti ihan... Ostin tuossa semmoisen suurennuslasinkin, kun täytyy oikein tarkkaan katsoa, kun tätä ikää nyt alkaa olemaan, niin tässä näen enää niin hyvin. Niin. Oikein tarkkoja paikkoja kun on, niin on sitten tämmönen suurennuslasi. Tässäkin on. Tämä on ollut jo pitkään, mutta tota,
Eihän tuotakaan nyt joka paikkaa voi viedä, niin. Tällä näkee hyvin. Hyvin. Näkyyköhän tää nyt on kameran kautta sitten. Siellähän on reikiäkin. Kuuluuhan ne ole. Ei kai nyt sentään. Niin siinä on tossa, on siinä tommoset reijät. Ne ei ole läpi tässä. Mut muuten on tuo. Tiivistä niinku. Kuoleentunut. Päädyssä ei mitään ongelmaa, mutta. Olisihan tää ehkä sillä korjaantunut, kun olisi laittanut takaisin ja silikonia väliin. Mutta. Toivotaan nyt, että tämä ottaa sitten itse. Tämäkin on litistynyt. Sitäkin. Joo, siinä. Melko iso kiero. Nyt on suurennusta. Tää on ihan hyvä. Tää suurennuslasi. Joo, ei muuta kuin. Ensimmäisenä laitetaan sitten nää. Venttiilikopat kiinni. Mutta ei tänään. Eikä vielä huomenna lauantainakaan. Paitsi kun lauantaina sitten illemmalla. Kun ollaan tuossa synttäreillä. Tuonnehän ne sitten pitäisi juu putsata kaikki pinnat varmasti ja tuohon näköjään kaiken näköistä pientä roskaa ja pitäisiköhän tähän tehdä sitten öljynvaihtokin sitten kun on niin käyttänyt vähän lämpöiseksi, mutta tossa tosiaan niinku tää on näin kallellaan tää. Ja öljy, no sitten aina tuonne väliin menee, niin tuosta sitä on sitten valuttanut tuohon. Tai nyt on tuo pakosarjan pelti tuossa ensin, mutta kyllä se sitten niin kuin enempi sitten tuolta on tippunut pakosarjan päällekin. Molemmin puolin. Ja tuossahan on, pääsee tuonne väliinkin. Joo.
Mutta jos nyt huomisiltana saisi nämä venttiilikopatkin paikalleen, niin siinä on ihan hyvä tavoite. Ensin hyvä puhdistus tiiviste pinnoille. Sen jälkeen voi sitten ruveta katsomaan tuota huohotussysteemiä. Oh, siinä taas ihmettelemistä. Saa ne paikalleen. Ilmasto on niin suodatinkin pitäisi vaihtaa. Mutta toi joo, ensin noi kuntoon ja sitten vasta. Muita sitten. Sitten olisi noin ovien kimppu, ne on vielä hiomatta tällä puolella. Ja täällä on vähän hiottu, mutta vielä paklaamatta ja toi on hiomatta. No siinä sitten, mutta tehdään nyt toi moottorihomma ensin valmiiksi. Sitten tääkin on vielä tekemättä, eilen jaksanut. Joo, rasvaa on hyvin noissa terissä, ettei ainakaan. Niin, mun piti katsoa, että sais noin maalattua. Noin ruosteet tuosta piilillä, olikohan. Nyt tarkistaa, onko mulla keltaista maalia, niin sais nekin siitä pois. No, siinä on osat. Tuli just niin kuin pitikin. Ja tää on kans hyvä juttu, että saa nyt tän vaihdettua. Joo, eipä siinä sitten. Paitsi että onhan tässä niin. Kun tästä lämmittämisestä, niin piti sanoa vaan, että tämmöisen verstaan lämmittäminen on sitten aika kallista ihan pelkällä sähköllä suoraan, niin. Nyt mä ajattelin, kun on tuo ilmalämpöpumppu, niin sitä aika vähän nykyään käytetään, mutta niistä ehkä voi koko ajan pitää käyttämättömänä, niin mutta jos mä nyt laitankin yöksen päälle, ja sitten se saa olla päivän siinä vielä, että tai jos vaikka koko viikonlopun nyt pitäisi sitä päällä, niin sitten vähän kuivaisi tämän. Vaikka tuolla puulla nyt lämmitetään ja tällä nestekaasulämmittimellä, niin. Jos nyt pistäisi kuitenkin sitten tuon ilmalämpöpumpun päälle, niin täällä sitten tosiaan huomenna, kun tullaan sitten tuolta synttäriltä, niin pääsis sitten heti hommiin. Sitten lähteekö se lämpenemään. Siellä on muuten viilennys päällä. Joo, silloin kesällä oli kuuma. Muutaman kerran sitten viilensin tätä lämmitys päälle ja pistetään. Noin, katsotaan nyt sitten, rupeeko sieltä tulee lämpöä.
Niin jouluvalokin pitäisi laittaa tuonne talon ympärille tai johonkin. Joo. Joo. Tämän korkin vaihdon kanssa kerran, kun se tuntuu vuotavan sekin, niin siinä on tuusi uudehko korkki. On se pari vuotta ollut jo. Joo, kyllä sitä lämmintä rupesi tulee. No ei tota nyt 20 tarvitse pitää, vaan sieltä rikkanut riittää, kun laittaa 17. Niin. Sitten kun tulee, niin sitten laittaa puulla lämpenemään. Mutta saa olla viikonloppu, nyt sitten saa tämän kunnolla kuivaksi. Ettei se kosteus sitten. Joo, mutta nyt tota tönöä lämmittämään siellä. Tultiin kotiin, ei ollut kuin 15 astetta lämmintä. Kun sielläkään ei ole mikään muu lämmitys ollut nyt päällä kuin puulla.